Huoletaan tänään tämän mun maastopyöräni takaiska. Niin morjesta morjesta. Maastopyörässä jousitus vaatii välillä huoltoa niin keula kuin sitten takaiskarikin täysjoustopyörässä. Niillä on yleensä pari huoltoväliä. On semmoinen muutaman kymmenen tunnin välein tehtävä huolto ja sitten semmoinen täyshuolto. Satakunta tuntia tai kerran vuodessa tai näin. Riippuu tietysti vähän siitä, että kuinka paljon ajaa. Ja tänään me tehdään tällä iskarille se näistä kevyempi ilmakannonhuolto, sitä täyshuoltoa. Fox ei edes kuluttaja niitä suosittele tehtäväksi. Vaikka tämäkin on vanha pyörä ja niin myöten vanhat komponentit, niin edelleen löytyy aika hyvin tukea Foxin sivulta. Eli joko iskarityypillä tai jos löytää tämän nelimerkkisen koodin, joka on sitten yksilöivämpi tieto, niin sen perusteella saa aika hyvin huolto-ohjeet ja räjäytyskuvat sun muut sitten sieltä, jonka perusteella sitten löytää esimerkiksi sen oikean tiivistesatsin, mikä tähän iskariin kuuluu. Itse asiassa tämä sarja on tarkoitettu kaikille floattisarjan iskareille. Ilman tätä tiivistesatsia ei kannata eikä sovi lähteä aukoon. Se vaan menee huonompaan suuntaan, mutta uusilla tiivisteillä me toivottavasti saadaan siitä uuden verran. Homma lähtee liikkeelle sillä, että pursitetaan ensin vähän päällipuolelta meidän osia. Tämähän on nyt sitten semmoisia hommia, missä ei saa mennä likaa tuonne mekanismin sisään, muuta me vaan huononnetaan asioita. Toinen ehkä päätavoite remontille on se, että ei tilo itteensä, eli lasketaan ilmapaineet pois tuosta iskarista. Eli jos siellä on painetta, kun me lähdetään tätä aukoon, niin sehän voi tulla silmille. Eli ehkä oleellisin pointti koko videossa, paine pois ennen kuin lähdetään työskentelemään. Se voi tehdä painamalla tuota radarventiilin tappia jollain, taikka sitten tällä pumpulla. Mä laitan tämän iskaripumpun tähän nytkin sen takia, että mä katson samalla mikä painetaso täällä on. Ja pistän sen ylös, jotta sitten taas kun pistetään pyörää kasaan, niin saadaan sen mahdollisimman helposti ennalleen. Samalla lailla tämän vaimentimen niin kun napsut kannattaa laskea, että kuinka monta napsua se venttiili on auki, niin saa sitten asetukset takaisin nopeasti. Seuraavaksi voi tästä iskari irrottaa pyörästä, mutta jotta mä varmistan sen, että mä saan tuon ilmakannun auki, niin mä otan sitä vähän auki jo tässä, kun iskari on vielä kiinni, kun mulla ei ole tässä tilassa mitään ruuvipenkkiä tai semmoista. Eli otetaan vaan tästä iskarin kuoresta kiinni ja lähdetään vääntämään aukipäin. Se pitäisi ihan käsivoimin lähteä niin kuin lähteekin kiertymään. Nyt se on jo sen verran auki, että me saadaan sitä loppua tuossa irrallaankin. Sitten vaan pultiin pois. Tähän on tämä iskari luonnollisesti kytketty tähän koko takalinkustoon. Niin mä otan tämän alapään ensin auki, jotta me saadaan tarvittaessa sitten niin kuin tuota takakolmio keventämällä, niin sitten tämä pultti täältä pois, jos se lähtee kanittaa. Kas näin. Ja sieltä lähti taas noista puslista kakemaamaan hiekkaa, niin vielä kerran puhdistus päältä päin, ettei vaan saada sitä tuonne tiivisteiden alle. Putsataan samalla nämä paikat, niin on sitten mukava työn lopuksi asentaa iskari puhtaisiin kiinnikkeisiin. Nyt me voidaan sitten lähteä aukoon tätä. Eli ensimmäisessä kierretään tämä nimenomaan tämä ilmakannu tästä rungosta pois. Ja no toi merkkirengas ensin tuolta tietysti, mutta noin. Eli tässä kuoressa on tässä tämmönen pölytiiviste, huulitiiviste ja sitten sen sisällä on sitten toi varsinainen tiiviste ja sen ympärillä tommoset muoviset renkaat. Täällä on sitten tiiviste tossa ja sen ympärillä muoviset renkaat. Sitten on vielä tuolla toi niin kuin tämän kannen tiiviste. Tässä vaiheessa voitaisiin ottaa tölkki IPAa, iso propanoli-alkoholispray, sitähän se tarkoitti. Ja jotain tämmöistä nukkaamatonta rättiä silloin, kun tuonne sisuskaluihin mennään. Niin puhdistaan nämä osat öljystä, liasta. Tämä on tämmöinen päällimiten putsaus tässä vaiheessa. Vaikka me otetaan näitä tiivisteitä pois, niin täytyy vielä niiden alta puhdistaa uusiksi paremmin, mutta täällähän on tämä levy, jonka alla sitten, jos käyttää niitä volume spacereita, millä säätää tätä ilmatilan kokoa, niin ne tulee tähän väliin.
Tässä nyt ei sellaisia ole. Ja tämä O-rengas tässä välissä ei tule tuossa ilmakannun tiivistesatsissa, koska tämähän pystyy vaihtamaan vasta, jos tämän asetelman purkaa, ja sitä ei tässä huollossa tehdä. Tämän O-renkaan tarkoitus on siis vaan, että jos iskari pohjaa, niin se ottaa vastaan, ettei kolahda metalli metalliin, mutta ei sen syvällisempää tarkoitusta. Ne vanhat öljyt siellä vähän tämmöisenä likasena ja mustina, eli kyllä tämä niin kuin tarpeellinen toimenpide on. Tässä välissä voitaisiin katsoa, että mitä meillä tuli tämän tiivistesatsin mukana. Eli täällä on toi öljy, mitä laitetaan sen sisään. Sitten tää on tämmöisiä muovirenkaita, pienempiä ja isompia. Sitten on isompi tiiviste, pienempi tiiviste. Sitten on tää pölytiiviste, joka tulee siis näiden pienempien kanssa. Sitten tuossa on toi merkkirengas säätöä varten. Ja sitten erinäinen määrä tämmöisiä O-renkaita, joista jokin sopii sitten tähän meidän iskarin kannen tiivisteeksi. Eli nämä on niin kuin kaikkiin, ja sitten riippuen sitten iskarin kuoren koosta, niin jokin näistä. Se täytyy katsoa sitten, kun otetaan tuolta se vanha pois, että mikä näistä sopii tähän. Laitetaan ensin tähän puoliskoon nämä tiiviset, koska nämä on helpommat laittaa. Niin me suunnilleen tiedetään, mitä meillä on edessä, kun mennään sitten tuohon vaikeampaan, tuohon kuoren tiivisteisiin. Lähdetään liikkeelle ottamalla tästä nämä. Tämä lähtee ihan sormin. Aina parempi, mitä enemmän pystyy ilman työkaluja tekemään, niin ei sitten narmuteta paikkoja. Ja sitten nämä muoviset halkastut renkaat lähtee kanssa aika sovinnolla. Ja puhutaan sitten siitäkin, kun tuo ura nyt paljastui, niin jos siellä jotain töhnää välissä, niin laitetaan sekin puhtaaksi. Yksi tiiviste meillä tässä vielä on vaihdettavissa, ja se on nyt sitten tämä kannen tiiviste, joka on täällä pohjalla. Ja vähän paha irrottaa, mutta yrittää nyt tuolla koukulla mennä sen alle, ettei jouduta kauheasti väkivaltaa käyttää. Ja aika suosiolla se sieltä lähtikin. Ja nyt meidän pitäisi sitten näistä renkaista päättää, että mikä näistä korvaa tämän. Eli tämä on se meidän vanha. Tuo on kyllä todella likellä. Se on varmaan tuo. Eli toi me säästetään. Nämä on uusia, mutta me ei niitä tarvita. Ja toi on se vaan. Kellossa iskarissaan käytetään omanlaistansa rasvaa. Tämä on Schramm-Butteria. Löytyy Slighoneen nimelläkin toiselta valmistajalta. Ei ole väliä minkä merkistä käyttää, mutta kannattaa olla tämmöistä ainetta, joka on oikeasti tarkoitettu näihin hommiin. Eli voidellaan toi O-rengas nyt ensin tällä Schramm-Butterilla. Ja yritetään sitten asentaa se tuonne kolonsa. Siellä on tuommoinen ura kyllä tuo pohjalla. Vähän huono näyttää kameralle, mutta joo, nyt se loksahti paikalla. Se on siellä. Sitten tämä tiiviste tähän. Eli ne on nämä tässä. Tehdään sille sama juttu, eli voitelu. Tämä on sinänsä symmetrinen, kunhan katsoo, ettei se mene kierteille tässä asentaessa. Mulle otetaan se vaan tuonne uraansa. Sitten sen kahden puolen tulee nämä muoviset renkaat. Mä katsoin, että noissa vanhoissa on jotain mustaa pistettä, mutta näissä uusissa näkyy olevan samanlaista, että se ilmeisesti on sitten materiaalissa. Mutta näissä on tosiaan tämmöinen viiste, joka siis pitää tietysti mennä näin, ettei se mene näin. Sen kun katsoo, niin homma on bueno. Ehkä tietysti mielellään kauheasti rypytä, mutta että noin ikään kuin menee limittäin lomittain sitten noi päät, niin silloin on kaikki asiat kunnossa siltä osin.
Eli kummallakin puolella tuota kummitiivistettä, niin yksi valkoinen muovirengas. Ja se olisi siinä. Eli nyt meillä olisi tässä vaimentimessa kaikki tiivistet vaihdettu. Sitten tämä oletettavasti hankalampi tapaus. Tässä on tämmöinen samanlainen systeemi, että tiiviste plus kaksi muovirengasta, mutta ne muovirenkaat ei ole tuollain katkaistu, vaan ne on kokonaiset. Eli niissä pitää vähän käyttää väkivaltaa. Ja kun me käytetään väkivaltaa, niin ei saa narmuttaa tätä tämän sisäpintaa, niin kuin ei tässäkään tietäisi tätä liukupintaa. Otetaan ensin tästä tämä pölysuoja pitäisi lähteä kyllä ihan näin. Koska noin on yhtenäiset noin muovirenkaat, niin ne ei sieltä ihan suosiolla lähde, niin kuin tuossa toisessa puoliskossa. Vaan mä yritän painaa tästä tämän piikin tuosta tuon muovirenkaan lävitte tuonne tiivisteeseen ja sillä vääntää sen pois. Sillä nyt sitten ei saa narmuttaa. Nyt näköjään lähtee tuo kumirengas jo pois. No otetaan se, kun se sieltä suosiolla lähti. Nyt voisi koittaa tätä meidän puutikkua hyödyntää, niin ei ainakaan narmuteta. Vääntää tällaisen, jos saa sen tuonne väliin. Jep, nyt lähtee. Sitten toisessa. Tää on joku mikäli manikyyritikku tämä. Ja kun saisi toiselle saman tempun. Noin. Näin. Ja taas putsataan. Puhtaus on puoli remonttia. Sitten ne tämän tiivisteet. Tämä on vähän konstikas myöskin laittaa takaisin. Lähdetään liikkeelle nyt järjestyksessä, että yritetään nyt ensin tuonne toi pohjimmainen muovirengas laittaa. Ja Foxin ohjeissa sanotaan potato ship like shape. Eli niin kuin taivuttaa se tämmöiseen vähän niin kuin ellipsin muotoon, jolloin se sujahtaisi helpoiten paikalleen. Se meni aika suosiolla, kun se oli ensimmäinen. Sitten kun laitetaan tämä tiiviste, niin taas SRAM-butterilla vuodellaan se ensin. Ja sama pitäisi siihenkin saada se muoto noin, niin sen pitäisi niin kuin sujahtaa parhaiten tänne lokoseensa. Sujahtaa nyt oli ehkä liian optimistinen verbi tähän tätä kuvaamaan. No, meni se sinne. Ja sitten tämä toinen muovi sinne yläpinnalle. Sitten ettei niin kauhean terävää ryppyä siihen tulisi. Syöttää sitä niin kuin vähän kerrassaan tuonne reunoille, ettei se menisi tiukalle mutkalle. Noni. Noin. Varmistaa vielä sormella pyöritellen, että se on varmasti siellä oikeassa kulossa, mutta ihan hyvältä näyttää. Sitten vietää meitin pölysuoja. Laitetaan nyt syyhenkin tähän, nyt olisi ehkä tämä float fluidikin jo käynyt, mutta laitetaan nyt, kun toi on meillä tässä käsillä, niin tämä vielä paikalleen. Noin. Nyt meillä on tämänkin puoliskon tiivisteet kohdallaan. Pakko vähän putsata päältä päin, nämä on kyllä nyt niin rasvassa nämä. Kaikki hilut ei tässä purkin päällepinnassa nyt vaseliinia tarvita. Muuten luiskahtelee osa käsistä. Sitten seuraavaksi laitetaan tämä tänne. Mutta voidellaan tuolla float fluidilla nyt tiivisteet molemmissa päissä.
Eli on tiivistesatsin mukana tulee tämä 5 kuutiosenttiä, eli 5 millilitraa float fluidia, jota laitetaan tuonne sisälle 2 kuutiosenttiä, joten me voidaan tällä ihan huoletta voidella nuo tiivisteet tästä päällipuolelta ennen asennusta, ettei varmasti mikään me ryppyä. Pistetään tuohonkin, koska sitä vasten se tiiviste kuitenkin on nyt istumassa. Tämä toisen puolen tiiviste. Ja sitten nämä pitäisi laittaa sisäkkäin. Noin. Tässä tämän kiinni kiertämisessä voi tulla ongelmaksi, että me ei saada tarpeeksi puristusta yhtä aikaan, koska meillä ei nyt ole sitä ruuvipenkkiä tässä apuna, mutta jos ei muuta, niin laittaa sitten pulteistaan kiinni tuohon pyörään ja painaa pyörän rungolla, niin sitten se kyllä menee kasaan. Mutta ennen kuin me laitetaan tätä kiinni, niin tämä 2 kuutiosenttiä, eli vajaa puolet tästä purkista tätä sinistä ainetta tänne iskarin sisään tältä puolen tiivistettä. Eikä saisi ainakaan liikaa kallistaakaan, että ne öljyt pysyis tuo sisällä. Tosi lähellä, mutta ei kyllä me ei riitä poveria äijässä. Ei auta muuta kuin pistää se tuohon pyörään sen verran kiinni, että saadaan sillä linkustolla se painettua. Nyt on hyvä, että putsattiin sekin paikka, koska tämä on nyt vielä auki. Laitetaan hyvässä uskossa tuo uusi merkkirengas tuonne jo paikalleen. Se on sitten jo valmis. Tähän täytyy sitten laittaa ruuvilukitettavia. Otetaan tämä kohta vielä uudestaan auki, mutta laitetaan sen verran kiinni, että saadaan tuo iskari kierrättyäkin. Käsikirjoitin ei tarvitse sen enempää. On se vipuvarsi ihmeellinen keksintäko. Tässä ei ollut mitään ongelmia. Ois saanut jo pistää ne lukitteekin noihin pultteihin, mutta kun vähän epäilin itseäni, että saako mä sen noin kiinni, mutta niinhän se solahti. Eli nyt vaan lukitteella kiinni noin pultit uudestaan ja paineet iskariin, niin homma oli siinä. Ilmakannuhuolto on tämmönen juttu. Kiisun katsoit tämän videon. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Ihan uskottavastihan tämä ainakin tässä toimii, ei muuta kuin maastoon testaileen. Ja jos iskareiden painetta sotohakuisessa, niin niiden määrittämisestä löytyy meillä ihan oma videonsa. Laitetaan tuohon linkki viereen.